Eli meidän tarina alkaa siitä, kun päähenkilö on 7 vuotta. Ja hän alkaa tehdä listaa niistä asioista, jotka elämässä on elämisen arvoisia ja hienoja. Ja sen nimeä sen listan kaikki hienot jutut. Ja tämä lista, ajatus siihen listaan syntyy siitä, että hänen äitinsä on yrittänyt itsemurhaa ja tämä poika tai Marin tapauksessa tyttö rupeaa keräämään siis asioita lohduttaakseen äitiään ja löytääkseen äitinsä elämään niin kuin asioita, jotka on elämisen arvoisia. Ja tämä jatkuu tämä koko tarina koko hänen elämänsä ajan tähän suurin piirtein meidän ikään, mitä me nyt ollaan Marin kanssa. Erityistä siis tässä teoksessa on tämän muoto. Me ollaan siis Villen saunassa ja sekä katsojat että näyttelijä on siellä lavalla. Ja tämä on vuorovaikutteinen esitys, joten niin. Joten katsojat pääsee tässä niin kuin hyvin lämpimästi ja intiimisti osallistumaan tähän tarinaan. Mutta mä heti sanon tähän kärkeen, että siis ei ole pakko osallistua, jos ei halua. Voi tulla vaan nauttimaan siitä yhteisöllisestä hienosta kokemuksesta, jonka tämä esitys tarjoaa. Mä sanoisin, että tämä varmaan on kuitenkin alanimikkeeltään komedia. Ja tämä on ehdottomasti hauska. Mun ensimmäinen lukukokemus oli tästä, että se on hauska, mutta myöskin hyvin koskettava. Ja tämä on varmaan se, mikä Maria ja mua on tässä kiinnostanut. Mm. Että tämä on sekä Marin että mun on semmoinen, tämä on Marin kanssa jutellut, että tämä on meille kummallekin hyvin tärkeä ja hieno juttu, että me saadaan tehdä tätä. Ja tämä on semmoinen vähän niin kuin unelman toteutuminen. Niin, me ollaan odotettu tätä 2-3 vuotta, että me saadaan tehdä tätä ja nyt me päästään tätä tekemään. Nyt me päästään tekemään. Eli ei kai sitten muuta kuin, että tervetuloa. Villen saunaan.